Nyt tehdään vähän tämmöistä logityyppistä videota, kun mä oon joskus aikaisemmin tehnyt niitä muutaman ja nää nyt on tämmösiä, missä nyt ei mitään ihmeellistä tapahdu. Mä tässä aloin rappailen näistä silimukoista lakkoja pois, eli vähän lakkaudun näitä jerkkejä ja poistan tuota lakkojäämät, niin niitä voi käyttää sitten. Mietin sitten omalla tämän kameran päällä, että jos sitä jotakin asiaa tulee ja sitä voisiko tuossa samalla esitellä näitä jerkkejä, mitä on. Tää on tämä malli, minkä mä oon tehnyt joskus 3 vuotta sitten. Hyvin yksinkertainen, mutta nyt siihen on vehty aika paljon lakkaa päälle. Sitten on paksumpi. Niin kuin näkyy, maalit on valunut. Eli se on tuo musta maali taas reagoinut lakan kanssa. Mutta nyt mä oon ostanut LV1. Mulla oli aikanaan sitä joskus 10 vuotta sitten. Ja oli vähällä käytöllä, mutta se on ihan hyvä lakka. Ja nyt ostin sitä ja oon vetänyt sitä sillä lakalla näitä. Eli se ei reagoi tuon maalin kanssa, niin kannattaisi tämäkin lakata LV1 ja sen jälkeen maalata ja sitten lakata uudestaan. Eli ehkä ei kannata kapin maaleja käyttää tai lakkoja käyttää näissä jerkeissä, kun halutaan kovempi lakkapinta. Mutta tässä on nyt tämmöinen, kyllähän niillä kallaa tulee ja vaikka siellä on vähän maalit valunut, ei se nyt sillä lailla haittaa. Tuossa on Westinin jerkki. Tää oli joku väri, mä en muista, mutta semmonen huono värinen, en tykännyt, maalasin sen sitten punaiseksi ja sitten vähän sotkin ja tein tämmösen. Sekin on lakattu muutaman kertaan. Tuossa on yksi. Mulla oli näitä aiheita tuolla varastossa aika paljonkin. Mä en näihin jotakin osuttaillut menemään vaan ja tehnyt näistä tämmösiä jerkkejä, että kyllähän näillä varmaan kalaa tulisi, mutta ei ole ehkä semmoisia helmiä. Mutta ajattelin, että pikkuhiljaa voisi tehdä valmiiksi. Tässä on sitten yksi väri, eli monesti puhutaan, että tai jossakin päin Suomea, mä en tiedä, jotkut sanoo, niin kuin, että uistinta kuvaksi. Nyt mä tein testin, että mä liimasin tähän haukivapun kylkeen, siinä on uistimen kuvia, niin katsotaan, että toimiko tämä kuva haueen uistelussa. Kesällä lähdetään testailemaan. Tässä on sitten, mulla oli noita vesivärimaaleja. Otin 4 aihiota ja sitten maalattiin näitä. Mä oon nyt lakannut nämä muutaman kertaan, siellä on leukalaput valmiina. Ja otetaan täältä nämä ylimääräiset lakat pois. Mä lähden näitä uitteleen keväällä ja katsotaan sitten mikä väri toimii parhaiten. Tää on vähän jäykempää tai kovempaa lakkaa tää LV1. Aina meidän on LVI ja LV1 sekaisin, mutta se on niinku LV1 on muistaakseni se lakka. Eli se on, sitä löytyy, se on joku 30 se litran törppö. Tästä tulee selkeästi kovempi pinta mitä kapin lakoista. Sitten epoksi on yksi vaihtoehto. Mä en ole vielä siihen lähtenyt, ehkä jossain vaiheessa. Mä kokeilen tää LV1 nyt ensin ja katsotaan miten tämä toimii. Jos tää on hyvä, niin sitten ei kannata niihin epoksihommiin lähteä. Se on aina oma hommansa sitten, kun menee näitä siveltimiä. Siveltimellä levitetään epoksit ja sitten on se pyörityslaite. Ja niitä pitää siihen pyörittimiin laittaa. Se on vähän sellaista erilaista värkkäämistä. Nää on simppeli, kun näitä ei tarvitse dipata lakkaan ja se on sitten siinä. Tässä on valmis leukalappu. Onko se Sunfishingin propionaattileukalappu. Se on tämmönen ohut, mutta mulla loppu kesken. Mä kävin hakkeen Piltemasta, ostin pölykarbonaattia 3 millistä. Ja leikkasin saman mallin. Tuli ihan hyvä. Mun mielestä tämä on jotenkin siistimpi tämmösen paksu leukalappu. Se jotenkin sopii tämmöseen isompaan vaappuun. Tässä se näyttää vähän heikolta, mutta kyllä se toimii tällä pienellä leukalapullakin. Tätä tyyliä mä oon saanut toimimaan, tämän tyyppiset vaaput. En oo tää isoa lappusta vielä kokeillut, mutta jos siinä on sama leukalappu tai sama malli samassa kohtaa, niin eiköhän se toimi. Toivottavasti. Muuten pitää vaihtaa leukalaput. Kyllä mä luulisin, että se toimii tuollakin.
on helppo irrottaa tämä lakka tästä, kun pyyhkäsee tämän silmukkaruuvin molemmilta puolin. Painaa tämmöisillä lukkorengaspihteillä tuon sisältä puhtaaksi. Mutta se ei lähde sillä puhtaaksi, sitä pitää vieläkin pyöritellä sen jälkeen. Se pitää avata kokonaan kuitenkin, koska muuten se uistinrengas vähän takertelee siinä. Ja mä muuten ostin jotakin, oliko ne GTR-uistinrenkaita? Uusin GTR, on varmaan. Semmoisia oikein isoja, mä ajattelin, että nämä on haukivaapuissa hyviä. Mutta ne on niin vahavalankaisia, tai se on paksua metallia, että se ei tältä silmukkaruuvista, niin se pitää olla siinä tietyssä kohtaa, että se niin kuin vapaasti pääsee liikkumaan siinä. Eli ne ei kuitenkaan ole hyviä. Vähän ehkä turha, mä en tiedä tarvisiko näissä olla kovin iso tuo uistinrengas. Semmoinen perus uistinrengas varmaan kestää kuitenkin. Kunhan se on jotakin laatua, niin kyllä mä luulen, että ne kestää. Että yleensä katkia siimat tai menee koukut tai jotakin muuta. Sitten jos on jotakin IP:stä tilaa suoraan Kiinan vaappuja, niin yleensä niissä parhaimmilla se oli joku kaksikoukkunen vaappu, onko se kolme? Kaksi kolmihaaraa oli. Niin sitten meni ainakin kolme niin koukun haaraa meni poikki. Eli koukut ei ollut mistään kotoisin ja sitten niissä uistinrenkaatkin on semmoista, ne venyy suoraksi. Periaatteessa se nyt on jo puhas. Siihen jää vähän tommoista lakkaa tuonne. Mutta on se nyt hyvä. Se on jännä, kun tämmöisen asioissa pyrkii täydellisyyteen, mutta sitten lakkapinnat on, tai nuo maalipinnat on vähän mitä on, ja lakkapinnat on niin kuin sinne päin. Että olennaisissa asioissa ei ole aina täydellistä, mutta sitten joku tämmöinen on. Mielellään puhistaisi kunnolla nämä ruuvit tai silimuot täältä, vaikka ei tarvitsisi olla niin puhtaita. Huomenna tulee tosiaan video. Mä en ihan varmaan julkaisen, kun mä tää videota samana päivänä, kun mä kuvaan tämän. Se selviää sitten joskus myöhemmin mulle. Katsotaan sitä sitten. Voi olla, että tälle viikkoa ei neljättä videota tuu, että tämä video julkaistaan ensi viikolla. Eli nyt kun sä katot tämän, niin tää on siis kuvattu viime lauantaina. Nyt on ollut vähän sellainen kylmä jakso, että tänään on pilvettömän taivalta, aurinko paistelee ja on tosi lämmin. Ja no, aikomus lähteä tuonne Ouluun pyörimään, varmaan jossakin Ainolan puistossa käyvää siellä sellainen leikkipuisto. Ja sitten mulla on yksi jerkki, mitä mä haluan käydä kokeilemaan. Ja sitten olisi muuten, tai siis uittelemassa, en kokeile kalastaa sille, mutta kävisin koeuittelemassa. Sitten olisi noita lohivaappuja. Mä lakkasin tänä viimeistä kertaa ne. Eli niitä ei saisi käydä uittelemaan, mutta niissä menee varmaan se muutama tunti, että ne on kuivia. Ei viitti mennä keskeeräistä uittavaa sinne. Eipä niillä nyt ole niin kiire. Vasta kesällä tarvii niitä oikeasti uitella. Vaikka ne on lohivaappuja, mitä mä oon tehnyt, niin nehän kelepaa ihan ahvenelle ja Lapissa harjukselle ja taimenellekin. Mutta lohellekaan niitä on perinteisesti tuota mallia tehty, mitä ne on. Eli se on semmoinen porraslevyllinen, olisiko se 60-millinen se aihio. Mä vähän lyhensin sitä silloin, kun mä ostin niitä. Tilasin niitä aihioita. Melkein olisi kannattanut vettää semmosena. Se oli valmiiksi sorvattu ja sitten oli lankaurallinen se aihio, niin ei niitä olisi ehkä tarvinnut erikseen lyhentää sitä. Olisi vaan vetänyt langaa sinne ja liimannut kiinni.
Mut sen tietää, kato sitten, kun tilaa lisää niitä aiheita, että tietää, miten se seuraava sarjan tekee. Kaverille tein pari väriä. Kyselin vähän siltä, se on lohta soutanut, niin kyselin, että mikä kannattaa olla. Ja tein sitten sille muutama. Saa lähteä kokeille. Täällä on vielä linnutkin heräänä. Kaikenlaista vinkumista kuuluu tuolta metiköstä. Me on mietitty nyt omenapuita tähän tontille, mutta siinä on yksi ongelma, kun täällä on rusakoita niin paljon, että joko pitää ajeta se puu tai sitten tontti. En tiedä. Sitten mä oon miettinyt sitäkin, että pitäisikö se aijata se rusakko. Alkais loukulla pyytää niitä rusakoita pois tuosta ja sitten söis ne aina sitä mukaan, kun ne tulee tontille. Jäniksiä siinä ei pyöri. Ne jänikset talvellakin oli, tässä oli rusakoita ja sitten kun menet tuonne metikköön, niin siellä on jänikset. Ne ei paljon, ei ainakaan tässä tuu pihalle. Rusakot kyllä tullut. Tässä on semmonen jerkki, mitä mä lähden uittelemaan. Eli tää on tämmönen, että se on aika isot koukut, kaksikoukkunen. Ja tätä pitäis käydä uittamassa. Jos siinä on hyvä uinti, niin sitten mä teen näitä lisää. Mulla on tuolla valmiita aihioita, semmonen kymmenkunta. Ja ne vois tehdä sitten valmiiksi. Tässä näkyy tämä iso uistirengas, mistä mä puhuin. Tämä pitää olla tässä uistirenkassa on, siinä on kaksi lankaa vierekkäin, mutta keskellä tuossa yhdessä kohtaa, niin siinä on vain yksi lanka. Niin tämä pitää tässä kohdalla olla kiinni, tai tavallaan, miten mä nyt sanon tämän, selitän. Kyllä nää ymmärrät. Jos se vettää tuonne sisälle näin, että siinä on kaksi lankaa, niin se on, kato, tämmönen jäykkä. Ei ole hyvä. Eli tämä on vähän liian paksu lankainen, tämä iso uistirengas. Nämä on jotakin GTR, olisiko se 8 vai 10 millinen? Täällä on sitten keulassa vähän pienempi, ohuempi lankane. Se kyllä pyörii tuossa ihan vapaasti. Tää on, olisiko tässä semmonen 60 grammaa tämä aihio ennen lakkauksia. Ja sitten siellä on jonkun verran painoa tuolla alla keskellä. Ja nyt sit on lakattu varmaan 5 kertaa. Eli se on ensin valakoinen lakka ja sitten no siinä on varmaan 2 kertaa LV1 päällä nyt. Ja nyt pitäisikö vaan kokeilla, miten se toimii. Jos se on hyvä, niin sitten mä lakkailen ison kasan lisää niitä. Ja sitten lähdetään joskus kokeilemaan. Ihan niin kuin mulla ei olisi näitä uistia. Tuli tässä mieleen. Tarviinko mä uistimia? No kyllähän näitä on mukavaa tehdä. Mietipä aina, kun saat kehitettyä tämmöisen uuden mallin ja se toimii, niin sehän on ihan mukavaa touhua. Olen mä näitä aina välillä kavereille jakanut pois ja nyt miettinyt, että voisi alkaa jotakin laittaa myyntiinkin. Sitä vähän kokeilla, miten tuo LV1 kestää näiden pinnassa. Aikaisemmin, kun mä oon kapilla lakannut, niin se ei kestä hauehampaita. Jos tuo LV1 on parempi, niin mennään sitten sillä ja vetää sitä kaikkien jerkkien pintaan monta kerrosta ja sittenhän sitä voi jo harkita, että jos sitä voisi luopua jostakin näistä jerkeistä. Tämäkin jerkki on semmonen, mikä mä oon tehnyt monta vuotta sitten ja tää on pyörinyt tuolla pakissa ja laatikoissa ja nyt mä taas lakkasin muutaman kerran. Näissä alkaa olla melko monta kerrosta lakkaa päällä, jotta tääkin on käytetty jo välillä ja sit se on taas lakattu uudestaan ja mä en mä tiedä. Samaa kai sit on lakata. Mitä paksumpi aihe on, niin sen paremmin toimii jerkeissä. Tai sen paremmin jerkki toimii, että mitä paksumpi aihe siinä on. Mä joskus tein virheen, mä tein liian kappeita aihioita. Ei toimi kunnolla. Vähän niinku tässä. Tämmönen ei oo niin hyvä. Se tietenkin riippuu jerkin mallista. Jos on kapia aihio
jos järkin malli on erilainen kuin vaikka tämä, niin saattaa toimia. Tämän mallinen kapia aihioinen ei toiminut. Eli mä yleensä teen 20, onkohan se 21 millistä koivua vaneeria. Siitä teen nämä ja sitten tuota välillä 25. 21 on ehkä yleisin mitä on tullut käytettyä. Sitä mulla taitaa eniten ollakin tuolla. Oikeastaan tämä jerkki ja tämä on, mä oon tehnyt nää samaan aikaan. Eikö täällä on muuten yksi? Ei oo. Niin näitten jerkkien kanssa samaan aikaan tein kaksi jerkkiä. Ja mä tein niihin semmoisen pinnotuksen. Silloin oli vähän sadekeli. Ja nyt kun mulla oli ne jerkit tuolla varastossa talvella, ne kuivu, niin se meni kato vähän ruttuun näin. Ja täältä alapuolelta se pinta tuli semmoiselle kuprulle, niin pystyi painaa sormella sen. Eli se aihe oli kutistunut. Se oli kesällä tehty se jerkki. Silloin kun on ilman kosteutta, niin se on ollut märkä sisältä. Ja siitä oli hilseillyt se lakka pois osittain. Siellä oli alhaalla, vähän niin kuin tässä näkyy pienesti tommonen. Niin sieltä oli lähtenyt lakkapinta pois. Ja nyt se oli sitten talvella kuivunut ja siitä lähti lakaat vähän. No, vähän enemmänkin lähti vielä. Mä ruuvasin silmukkaruuvit pois ja nakkasin roskiin ne. Eli ei näitä kannata kesällä tehdä. Mitäs tehdä talvella? Mä mietin tässä, kun mä selitän, niin tulee sanottua monet asiat monta kertaa tai sitten sekkoilee näissä sanoissaan. Tää on niinku semmonen realistinen video. Tässä ei paljon leikata mitään. Voitte sitten jatkossa miettiä, että onko se hyvä, että videota leikataan. Minun mielestä ehkä on. Ja joskus aina tulee toiveita, että kalastusta niin kuin raakana, eli leikkaamaton video. Mä voisin joskus tehdä, mutta tästä tehdään jossakin Lapissa. Sillä, että voisi olla varma siitä, että siellä on kaloja. Että jos siinä ei mitään tapahdu, niin se voi olla vähän tylsä. Se on kyllä hyvä idea muuten. Ja tässä vaan sitten aina muistaa se katsoja siellä, että sitähän voisi heittää nakata jikiä sinne järveen ja sitten samalla kertoilla tarinoita, niin eiköhän se aika kulu siinä. Välillä sitä on pakko ajatellakin, sitten tulee semmoisia hiljaisia hetkiä. Mä en tiedä edes miksi mä tämänkin jerkin lakkasin, kun mun mielestä tää ei toimi. Tää on ollut joskus semmonen kirjolohen värinen. Ja siinä oli hilepinta. Se muistaakseni rapisi pois se pinta ja mä oon lakannut tai maalannut uudestaan tämä. Tää on kyllä semmonen väri, että en mä ikinä käytä tätä. Mutta nyt kun tää on maalattu ja lakattu, niin tähän kun heittää sapluunan päälle ja pettää vaikka jotakin kirkasta väriä siihen, niin sitten tää sininen väri tulee kato sieltä alta, niin tästä voi saada ihan hienonkin vielä. Oho, sitten mahan puolelta lähti tommonen pala pois. Moni näistä jerkeistä on semmosia, että mä oon näitä tehnyt vähän niinku kerran valmiiksi nää. Sitten mä aina maalaan uudestaan päälle jotakin. Ja se on vähän niinku semmonen, en tiedä. Tääkin on tehty kahteen kertaan tämä. Ja tuossa on Nils Masterin Dartmasteri. Tää oli semmonen kelta, sini, viheriä, valaako, punaa. Oranssi. Tässä oli vähän niinku kaikkia värejä. Maalasin valakoiseksi ja vein sitten oranssin. Tein tämmösen ambulanssiväri siitä. Ehkä tää on vähän parempi väri. Se oli se aiempi väri semmoinen, mistä en tykännyt ollenkaan, mitä ei tullut käytettyä. Täällä on sitten leppäkerttu. Tämä on Siekin jerkki alunperin. Kaverilla on joku tämmönen leppäkerttu jerkki aina taustapeilissä roikkuu. Tein sitten huumorilla tämmösen samanlaisen. Ei ole ihan samanlainen, vähän samanlainen, melkein samanlainen.
Tää on jännä tää siekin järkkikö, tää on kapia aihio, mut silti tää toimii. Sitten jos mä ite oon tehnyt vähän samanmallisia, niin mä en välttämättä oo saanut niitä toimimaan. Tässä on ehkä jotakin semmoista, se voi olla tää, että tää on niinku eestä tavallaan paksu ja sitten kapenee peräänpäin. Niin ehkä se saattaa olla syy siihen, että se kuitenkin toimii. Vaikka se aihe on kapea. Tässä taas on niin, että se on keskellä paksu. Onhan näin ihan eri mallisia. Jotakin tämmöisiä juttuja saattaa olla siinä, että miksi se toimii, vaikka se on kapia aihioinen, kapea aihinen. Täällä on sitten tämmönen testikappale. Eli tässä on ihan koivuvaneria tämä pinta. Ja sen päälle on veetty tommonen UV-kalvo liimattu. Ja sitten mä oon maalannut vähän valkoista tänne alle. Tuossa on vähän keltaista ja mustaa. Ja sitten se on silmät. Tää on vähän tämmönen, että tää välkehtii auringonpaisteessa. Tavallaan siisti tämmönen aika luomu. Siinä on jotakin tämmöstä välkehtiä tuolla. Tää tyhjentää tämän pöytävän. Liikkuu nuo kameran jalustat tuolla. Oho, ötökkä. Mikä ötökkä siellä? Joku tommonen minikoppis. Tässä on kans semmonen väri, mikä... Tää on oranssi aihio, tai tämmönen kulta hileaihio ollut mulla tuolla rasiassa. Ja nyt kun mä maalasin noita muita värejä, niin mä otin se aihio aina siihen, sutasin jotakin siihen päälle. Et siinä on ensin sinistä tuolla, sitten mä viin mustalla tähän päälle samalla sapluunalla. Ja sitten siinä on yläpuolella tommosen suomukuvion tein. Laittain sapluunaa siihen ja vein punaista sinne ja alapuolella oranssia. Voi olla hyvääkin, mutta on kyllä rumaa. Kaveri on mulle opettanut, se on ihan käytännössä näyttänyt sen, että rumallakin uistimilla saa kalaa. Silloin me ei tätäkään hyljetä. Se on minun nokan eessä saanut. Se on niin rumaa, sillä oli semmonen joku semmonen, ootapa nyt, Big Daddy. Monella reissulla mä vähän naureskelin sille, kun se käyttää sitä. Ja... sitten yhdellä reissulla se oli minun mukana. Ja minä sain 5 kilon hauen, niin se sai sillä rumalla uistimella. 6 kilon, 8 kilon ja 10,4 oli se suurin. Eli se teki periaatteessa 2 kertaa omaa enkan. Niin ei passaa haukkua. Ei ole rumia uistimia olemassakaan. Se ei ikään tiedä, mistä se kala tykkää loppupeleissä. Kannattaa olla kaikenlaisia ja rohkeasti käyttää kaikkia eri värejä. Sitten kannattaa olla erin kokoisiakin uistimia. Välillä isollakin uistimella voi tulla isoja kaloja. Tässä on se yksi järkiprojekti. Mä luulen, että tää alkaa olla siinä vaiheessa nyt. Täytyy kokeilla, että tää lakkaa vielä. Eli nyt kun mä oon saanut hyvät lakat, tää vaikuttaa tää LV1 hyvältä, niin mä luulen, että me saadaan tämä projekti maaliin. Eli noin vuosi sitten mä kyselin katsojilta, että mitä värejä maalataan. Ja nyt nää alkaa näyttää siltä, että mä voisin maalata ne teidän ehdottomat värit sieltä ja sitten arpoa. Tai siis... siellä sai ehdottaa väriä ja mä lupasin, että mä kahdelle maalaan sen värin, mitä ne ehdottaa ja annan sen järkin heille. Eli tätä mallia. Ja sen lupauksen voisi lunastaa nyt sitten. Eipä tässä mennytkään aika vuosi, mutta toisaalta jos ilmaiseksi saa järkin, niin ei se ole tavallaan suoranaisesti kellekään henkilökohtaisesti luvattu mitään, niin onko sillä niin väliä. Se on eri asia, jos mä lupaan jollekin henkilölle jotakin, niin se on. Siitä muuten tuli mieleen. Mä oon laittanut sille
se kevennetty tasuri, papukaijaväri, niin mä arpoin sen silloin ja se henkilö ei ole laittanut, mä oon ilmoittanut sille, mitenhän se olikaan. Siis se on YouTubessa voittanut sen arvonnan ja mä oon siihen kommentoinut sille, että voitit arvonnassa ja lähetä mulle sähköpostiosoitteeseen osoitetiedot, niin mä lähetän sen tasuriin. Se on mulla vieläkin tuolla odottamassa lähössä. Mutta se ei ole koskaan lähettänyt mulle yhteystietoja. Ja en tiedä, kai se joskus lähettää, mutta siellä tasuri on lähöllä. Ja mä odotan, että mulle tulee sähköpostiin tiedot, kelle se lähetetään, niin pistetään tasuri liikenteeseen. Nyt en muista voittajan nimeä, mutta käy katsomassa sieltä videolta se. Jos olet voittanut, niin sinun kommenttisi on kiinnitetty sinne videon alle. Se pitäisi olla siellä sillä tavalla, että sä näet oman kommenttisi, mikäli olet voittaja. Mutta jos et ole voittanut, niin sitten sinun kommenttia ei ole kiinnitetty. En muista, oliko se joku Aapo tai jotakin. Eipä sillä ole väliä, siellä se kuitenkin näkyy. Sekin on hankalaa, kun ei voi. YouTubessa oli ennen semmoinen viestihomma, että sä voit lähettää suoraan viestejä tavallaan niin kuin, no, yksityisviestejä, vähän niin kuin Instagramissa tai jossakin muualla. Sitä ei ole ollut käytössä moneen vuoteen. Niin periaatteessa niille muille käyttäjille ei mitenkään voi lähettää viestiä henkilökohtaisesti. Mä en tiedä miksi YouTubessa ei ole. Onko se, no, se on varmaan silloin ollut, että sitä ei ole käytetty, mutta voisi se olla, että se ominaisuus, jos tulisi takaisin, niin saattaisi olla semmoinen, mitä ihmiset käyttäisi. Koska silloin, kun se poistui joskus 2000, sanotaanko 6 vuotta sitten, niin olihan se YouTube aika paljon pienempää kuin tänä päivänä. Et jos YouTube ottaa nyt mallia vaikka TikTokista tai mistä liekkään, kun silloin niitä shortseja, niin saattaisi se viestipalvelukin olla taas semmoinen, että sille saattaisi löytyä käyttäjiä. YouTube on vähän niin kuin alustana niin kuin noussut ja semmoinen, miten sen sanotaan. Tubettaminen on suositumpaa kuin 6 vuotta sitten, silloin kun se poistui se ominaisuus. Itse asiassa nyt tuli 27.4. tuli täyteen 6 vuotta YouTubea, eli noin 6 vuotta sitten mä tein ensimmäisen YouTube-videon omalle kanavalle. Mä oon julkaissut aikaisemminkin sinne videoita ennen sitä, mutta ne on ollut semmoisia videoita, mitkä on tehty johonkin muualle. Eli mä laittoin joskus tein kalasaaliskomiin, tein videoita, mutta mä lataan sinne YouTubeen, ne oli siellä piilotettuna. Ja sitten mä linkitin YouTubesta ne sinne kalasaaliskomiin, mutta sitten se video, minkä mä oon 6 vuotta sitten tein. Mä kävin avannossa pilkkikamppeissa silloin Oulu tuli Montulla, niin se on ensimmäinen YouTube-video, mikä on tehty ihan pelkästään YouTubeen. Sen jälkeen niitä on sitten jonkun verran tullutkin tehtyä. Tää malli on semmonen, että mä viime syksynä kävin kavereiden kanssa merellä tuolla kaverin venneessä oltiin ja kalastettiin haukea, niin saatiin hyvin kaloja. Mulla jäi se yksi väri pohoja, mä en saanut sitä ikinä pois sieltä. Pitäisi tehdä samalla, niin se oli vähän semmonen papukaija. Mikähän se oli? Ei mulla ole täällä vastaavanlaista, mutta se oli vähän semmonen vihertävää ja rusehtavaa. Ei ollut puhas papukaijaväri, vähän semmonen luomun ja papukaijavärin sekoitus. Pitäis maalata uusi. Mulla ei näitä aihioita lakattuna tai olla, mutta on mulla niinkö sapluuna, että pystyy tekemään äkkiä lisää. Se on aina sitten, kun maalaa tai tekee aihioita vaikka 10 valmiiksi, niin se on periaatteessa järkevää. Mutta sitten tulee semmonen tavallaan joku, mikähän se olisi semmonen ideaköyhyys. Loppuu tavallaan ideat keskeen, että mitä maalaa.
Sitten tulee sutattua niin mitä sattuu ilman ajatuksia ja sitten niistä tulee ruman näköisiä. Mä kyllä maalasin kaverille nyt niin ruman värisen lohivaapu, että siitä sai hyviä vinkkejä, että minkälaisia pystyy tekemään. Eli se oli semmoinen sadekeli lohivaappu ja se oli vähän jotakin tämmöistä väriä. Sitten oli vähän keltaista. Oliko sinistä? Ihan ihme väri, mutta se kuulemma semmoinen hyvä, niin piti tehdä sitten semmoinen. Tuo mä oonkin putsannut joskus. Tämä on lakattu tällä. Sanoppa nyt mikä se on se. Veneen muovilla, eli polyesteri hartsilla. Pitää kokeilla, miten nämä kestää tuolla kivikossa. Tulee paljon kalastettua semmoisia paikoissa, että vähän niin kuin kivikossa tuolla merellä. Tai monesti, monet paikat, mistä itse on niin kuin merellä saanut kaloja, niin on semmoista kivikkoa. Siellä saattaa uistimet osua kiviin. Ja jos se on semmoinen lakka, mikä ei kestä osumaan, niin se kyllä kärsii aika äkkiä siitä. Olisi se aina paras, kun ostaisi suoraan sen epoksi, mutta sitten jos minä en tiedä, onko se käynyt vaihtoehto. Tuskin kaikkia vaihtoehtoja aina on kokkeiltu. Ne on mukava testailla. Ja sitten kun noitakin veneen muoveja mulla on tuolla, tai hartsia siis, mulla on tuolla, kun mä viime kesänä tein sitä venettä, niin niitäkin on hyvä kokkeilla, että miten ne toimii tässä. Eiköhän sekin ole ihan puhas jo. On tässäkin paljon lakkaa päälle. Ei pitäisi ihan heti aihion päästä vettymään. Varmaan ihan hyvä väli tuokin. Täällä on sitten yksi tämmönen haukivaapu. Mä tein tämän koivupaneerista ja vääntelin sinne paksun runkolangan. Ja tämäkin toimii, mutta tää on kyllä niin rumaa, ettei tule käytettyä. Voisi kaverille heittää se, jos me käydään tuolla uistelee haukia. Heittää sen pakkin, kun se aina kyselee lainaa uistimia. Antais tuo sille sitten. Tässä on tämmönen rautuväri. Vähän epäonnistunut. Se on valunut nuo maalit tuolta. Tässä kokeillaan nyt niin, että maalaisi pohoja. Valakoiset pohoja, että sitten muutama kerros, tai vaikka yksi kerros. LV1 ja sen päälle sitten alkaa maalaamaan, niin ei välttämättä lakkapinnat tai maalipinnat lähde enää valumaan sitten, tai maalit. Ne sanat sekaisin välillä, että älkää välillä. Ei kannata välittää siitä. Nuolla kun paistaa sisällä lättyjä. Tää kerrapata nämä lokkaan, niin pääsee syömään. Pitäis käydä sitten siellä Oulujoella pyörähtää. Ja ensi viikollekin, eli tälle viikolle, on paljon tommoista hommaa, mikä ei videoilla välttämättä näy. Eli vähän niinku tuo vene pitäisi maalata loppuun. Ja sitten siihen tulee niitä varusteita, mä ruuvailen nekin loppuun. Ja tai en ole vielä laittanutkaan luotaimia enkä muuta, mutta ne tulee jossain vaiheessa. Ja niistä joku kysyykin, että olisiko mun kannattanut paitsilta ostaa ne omat, tai ostaa ne pois silloin kun mä palautin ne. Mutta nuohan on lainavarusteet, mitkä mulle taas tulee. Eli en ole niin omaksi en ole ostanut mitään. Ehkä joku, minkä voisi ostaa itselle omaksi, niin keulasähkömoottori. Se on vaan hyvä laite. Senkin voi ruuvata soutuvenneeseen tai ihan mihin vaan venneeseen. Jos haluaisi helpolla päästä ja haluaa tehdä kalastuksesta mukavan, niin
ostaa vaikka semmonen vanha lasikuitu terhi ja siihen ruuat keulakonneen keulaa ja lähdet kalastamaan. Sitten tulee yllättävän mukavaa, vaikka vene ei olisi kovin erikoinenkaan. Ei tarvi olla kallis vene, eikä tarvi olla mikään alumiinivenekään, kun keulakone tekee sitä kalastuksesta niin mukavaa, että se on vaan ihan se on vaan jännä juttu. Sitä ei ymmärrä ennen kuin sitä pääsee kokeilemaan. Täällä ei olekaan lakkoja. Se on ambulanssiväri. Täällä on pumu, eli punamusta. On tää aika tiukkaa tää lakka. Tässä ei tämä ihan leipolla lähde irtoille. Välillä kato, mä oon niitä lohivamppuja kapin lakalla lakkailu. Ja sieltä kun rappaa niitä lakkoja irti, niin lähtee nätisti. Se on paljon pehmeämpää lakkaa. Siinä olisi vielä muutama. Tiesitkö, että kapin lakka on sanamuunnos? Kapin lakka. Niin. Tässä on myös semmoinen jerkki, mitä en valitse uistinpakkiin koskaan. Tästä puuttuu mun mielestä jotakin. Ehkä pitäisi ottaa sapluuna, lyödä tuohon päälle ja maalata sinne jotakin. Sitten sit olisi hyvä. Mutta pistetään se tuonne, se on ihan käyttökelpoinen jerkki siitä huolimatta. Tässä on myös yksi, mitä mä en aio käyttää. Tää on niinku, sapluunan nimi on sopuli. Sehän näyttää, kato vähän niinku eläimeltä, siellä on korva tuolla ja... No millään eläimellä tai nisäkkäällä ei oo tämmösiä sivueviä, mutta tällä on. Ja siellä on vähän tämmöstä leukaa turpaa tuolla. Tässä on semmonen ongelma tässä värissä, että tästä puuttuu... Tähän pitäisi lisätä joko oranssia tai punaista, vähän jotakin. Sitten tästä tulisi hyvä. Tää voisi olla keltaistakin. Ei tätä kannata roskiin heittää, tätäkään jerkkiä, kun tämän voi aina maalata yli. Siinä on kuitenkin niin monta kerrosta lakkaa, että se, vaikka sen maalaat yli, niin se ei haittaa, vaikka sen paino lisääntyy, koska se aihio levenee samalla ja se tekee tästä vaan niin kuin toimivan. Mutta jos sä otat jonkun perus ahvenvaapun tai lohivaapun ja sä lisäät sen massaa sillä tavalla, että sä pistät paljon lakkaa siihen, niin se voi olla, että se ei toimi. Jerkkien kohdalla se ei haittaa, vaikka aihe olisi tosi paksu. Sä voit mennä kaupassa ja katsot erilaisia jerkkejä, niin sä huomaat. Meet vaikka mittanauhan kanssa ja vähän kurkit niihin paketteihin. Sitä voi katsoa sille, että on aika paksuja ne aiheet joissakin. Saattaa olla liki 30 milliä. Tässä on ehkä semmonen väri, mitä mä itse käyttäisin, mutta tästä puuttuu jotakin. Ehkä kiduskaari pitäisi tehdä tonne. Tämä jerkki on muuten semmonen, tästä on maalipinta lähtenyt. Siellä näkyy vähän tommosta... Mä oon tämän mahan puolen maalannut uusiksi valakosella. Elikkä tästä on maalit lähtenyt. Tää on kosteella kelillä maalattu ja... Sitten se on maalattu uudestaan. Eli jos tulee tämmönen virhe, että se lähtee se maali, niin sen periaatteessa pystyy vielä pelastamaan, kun antaa sen hyvin kuivua ja maalaa uudestaan. Ja maalaa uudestaan ja lakkaa uudestaan. Tai lakkaa uudestaan ja maalaa uudestaan. Ihan riippuu, että mitä siellä on niinku tapahtunut.
Se on aika jännä. Tuli tuossa mieleen justiinsa pari päivää sitten vähän niinku juteltiin, että vaikka niinku kalastuksen harrastaja, niin silti on paljon ihmisiä, jotka ei tiedä, mikä on jerkki. Kaikki tietää, mikä on vaapu, mutta sitten ne ei tiedä, mikä on jerkki, ja sitten ne ei tiedä, että mikä on jerkin ja vaapun ero. Jerkkihän on semmonen vaapu, missä ei ole leukalappua. Ja onhan nyt malliltaankin aivan erilaisia. Tää on tämmönen vaapu, missä ei ole leukalappua, ja yleensä vaapu sukeltaa silloin, kun sitä vedetään. Mutta jerkkihän sukeltaa käytännössä silloin, kun se pysäytetään. Eli se toimii niinku ihan toisinpäin. Tietenkin on olemassa myös jerkkejä, mitkä pysyy paikallaan tai nousee pintaan. Yleisesti kyllä, no en tiedä, ihan kelluvia jerkkejä ei varmaan yhtään olemassa. Se ei välttämättä toimi. Mutta vaapuja on sitten kelluvia tai uppoavia tai semmoisia, mitkä pysyy paikallaan. Niissä on vaihtelua. Eli jerkki on hyvä viehe hauelle, koska silloin jos hauki seuraa uistinta, niin ostat semmoisen jerkin, mikä pysyy paikallaan, kun pysäytetään. Niin silloin tähän mä olin sanomassa. Joo, kylmässä veessä, niin kun sä pysäytät sen, se hauki on ihmeessä, että nyt se pysähtyy tuohon, niin silloin se nappaa siihen kiinni. Ja vaapu taas tekee sen, että monesti kun sä pysäytät sen, niin se lähtee nousemaan pintaan, niin se ei välttämättä hauki ei seuraile sitä. Ja sitten järkeillä voidaan kalastaa muutenkin matalemmassa. Ja nää lentää paljon pitemmälle. Tää on tämmönen, heitä tämmöstä virveliä, niin tää saattaa pyöriä siellä vähän miten sattuu. Mä sain putsattua nää kaikki. Mä lähden sisälle sopaa räiskeleitä. Ja tässä on nyt muutama jerkki. Mä laitan nää tonne rasioihin ja teen lisää. Pakkohan niitä tehdä lisää. Mitä täällä tapahtuu? Ostin tämmösen Oukiteli-puhelimen tuossa. Ihan sen takia vaan, että olisi iso akku tässä. Tää on ihan seko tää puhelin. Voisin sanoa, että äläkää ikinä ostako Oukitelin puhelinta. Tää on pari kuukautta ollut mulla ja olisiko tää maksanut 300? Ison akun takia ostin tämän. Mutta tätä ei voi käyttää. Koska tässä on semmoisia ongelmia, että jos sä selaat niinku YouTubea ja sulla on niinku näyttö auki siinä, sä katsot vaikka videota, niin yhtäkkiä se näyttö alkaa sekkoilemaan. Se saattaa heittää sut ihan eri kohtaan. Ja sitten se alkaa tavallaan klikkailemaan sitä videota ja zoomailemaan sitä. Tätä ei voi käyttää tää puhelin. Tätä ei niinku toimi. Ja tää niinku... Tää vähän niinku vettää, leikkaa kiinni tää näyttö välillä. Eli ihan tämmösen perusselaamisessa niin se ei yhtäkkiä toimi. Ja sitten jos sä selaat niinku ylös ja alas täällä, niin normaalisti se rullaa näin. Mä oon tässä nyt googlettanut vaaksan mitta. Mä tein yhden videon tänään, niin googlettelin. Nyt kun me selataan alaspäin tää, yhtäkkiä saattaa lähteä ylöspäin, se saattaa ikata johonkin sivustolle. Ja en tiedä. Ulefonea on ikävä. Mulla oli se Ulefone 2 vuotta, mutta siinä meni akku lopulta, no 2 vuotta. Se on jo mun mielestä ihan riittävä aika puhelimen. Akku meni. Muutenhan se kyllä toimi. Pitäis hommata semmonen tilalle. Tai sitten joku ehtona on, se olisi tommonen vesitiivis puhelin ja mielellään iskun kestävä. Ne on ne ehdot minulla puhelimessa ja semmonen se pitää olla. Ja sitten mä oon miettinyt välillä semmoista perinteistä näppäinpuhelinta. Vakavasti olen harkinnut, että siirtyisin takaisin semmoiseen näppäinpuhelimeeseen. Mutta en ainakaan vielä. Ehkä jos kesällä haluaisi semmoisen lomaan tavallaan, niin heittäisi tuommoisen älypuhelimen nurkkaan ja ottaisi vaan näppäinpuhelimen ja soittelisi ihmisille tai laittaisi tekstareille, jos olisi asiaa jollekin. En tiedä. Mä lähden sisälle ja me palataan ensi kerralla
seuraavalla videolla asiaan. En tiedä mitä ensi videolla tulee, mutta katsotaan sitten. Palataan, kiitoksia. Moi!